No niin, päivä on kääntynyt iltaan. Kyllä tämä aika menee hitaasti. Ei ole odottelua vaan. Voi helvetti. Tietäisitte minkälainen paikka tämä Ohkolan mielisairaala on. Tämä on sairaasta sairaampi yhteisö. Kukaan ei tunnu tajuamaan sitä, kuinka sairas tämä sairaalayhteisö on. Puoskareita myöten. Eikä täällä voi muuta tehdä kuin aamusta iltaan maleksia. Nyt pääsee sentään ulkoilua saa jonkun verran, jos jaksaa mennä, mutta ei tahdo jaksa, kun ihan loppu. Sataan puhumalla asiat järjesti, mutta eipä ne ole järjestynyt. 4 vuotta hakattu päätä seinään, lääkärit pakoilee, hoitajat pakoilee, kukaan ei ota vastuuta, lakimiehet pakoilee, yhteiskunta pakoilee, kaikki on viety. Ei ole pakkohoito on Suomessa semmoinen, että kaikki tapetaan ja raiskata. Ja ketä saa syyttää? Itseäkö vai muita? Kai se on oma syy, että on joutunut tällaiseen kurimukseen. Voi hevon vittu, mikä paikka. Ulospääsy enää oleva. Lääkkeitä tekee pahaa mulle koko ajan. Sen huomaa tästä kamerasta, kun katsoo. Ei kädet vatkaa, niin ei pysy paikoillaan hetkeäkään. Niinhän tämäkin video mahtaa mennä. Sais ne puoskarit katsoa tätä videota vähän aikaa. Niilläkin rupeaa vatkaamaan päässä niin kuin mulla. On vatkanut 40 vuotta, kun syönyt noita lääkkeitä. Terve kaveri. Lääkkeitä tehdään sairaammaksi kuin onkaan. Voi helvetti. Miten tässä pääsee eroon tästä lääkehelvetistä? Yritetty kaikkeni on yritetty. Vielä pitäisi jaksaa. Saatana. Ei voi sanoa kuin, että saatana. Helvettiin joudutaan kohta kaikki. Joopa joo.